Kruunuvuoren marskin luola pitää yhä pintansa, tai niin kuin nykyajankirjoissa tunnetaan ruutikellari ja ammusvarasto, mutta todellisuudessa tämä paikka on ollut jo ensimmäisen maailmansodan aikana olemassa, kun sen jälkeisenä aikana täällä piileskeltiin. Tässä lähellä on Kruunuvuoren lampi ja siellä eräs huvimaja, jossa on ollut August Simberg ja marsalkka Mannerheim piilossa. Tässä on nyt yritetty tunkeutua tänne. Tässä on Ruotsista tuotu aivan uusi vetoliina, joka kestää 1600 kiloa. Tuolla on vähän yli puolen tonnin kivi, jota on yritetty vetää talven hämyisessä yössä ulos, että päästäisi varaa ulos käynnistä sinne sisään. Mutta bunkkeri pitää pintansa. Töhriä on, mutta luukku on kiinni ja tämä iso kivi on siinä pääoven edessä. Kuulemiin.